Mutta nyt mennään seuraavaksi tsiikaamaan, kuinka Negative-yhtyeelle musiikkivideo tehtiin. Eli mä oon Kusti Manninen, tämän videon ohjaaja. Kyse siis Negative-bändi ja tässä kuvaustiimi juuri järjestelee kohtalokkaan naisen kohtalokkaita kurveja paikoilleen. Ja mitäs muuta? Videon juoni perustuu mun noin 2 vuotta sitten näkemään painajasuneen, eli tässä on tällainen paholaisnainen, jonka sisältä tulee savua. Ja savun sisältä löytyy sitten bändi ja muutamia painajaismaisia kuvia, klouneja, mummoja, pieniä lapsia, idiootit pelaamassa shakkia, kaikkea tätä. Hyvä juttu. Mä oon Jonne Aaron, laulan Negativessa. Antti Anatomia bassataiteilija. Ja Larry soitokivara. Miksi juuri tää biisi valittiin videobiisiksi? Tää biisi valmistui ensimmäisenä levyltä. Sitten piti saada jotain pihalle ja onhan se hyvä biisi. Että en mä tiedä jos nyt. Kuka sen on säveltänyt tai tehnyt? Onko teillä joku tietty rooli tai työjako bändissä? No me yhdessä sovitetaan ja sitten mä ja Läri lähinnä sävellellään. Mutta mä sen siinä joskus akustisella kyhäsin vahingossa parisen vuotta sitten. Mitäs nämä sanat siihen videoon liittyen, niin liittyykö nämä sanat mitenkään siihen videon ihmeelliseen juonikuvioihin? Videollahan ei ole mitään tekemistä tämän biisin kanssa itse asiassa. Se oli niinku se perustui tämän Kusti Mannisen pari vuotta sitten näkemään painajaiseen. Kukaan meistä ei tiennyt mitään, kun me mentiin sinne tekemään sitä videoa. Että se ei niinku mitenkään kuvaa biisiä. Että hyvä videohan se on, en mä sitä sano, mutta niinku. Mitäs niistä painajaisista tiedättekö te? Oletteko te nähnyt samanlaisia painajaisia kuin Mannisen Kusti? Mä näen varmaan pahempia. Viime yönä mä näin, että joku tyttö pudotti mut jostain korkealta ikkunasta alas. Heräsin itkien yöllä. Mutta siis niinku se video tosiaan, sillä oli Mannisella, oli ihan täysin vapaa kädet ohjaajalla siihen, että me mentiin vaan ja meille sanottiin, että keinuta persettä ja heilu kuin heinämies, niin me heiluttiin ja sitten tauolla siinä oli aikaa vähän ottaa likööriäkin. Sitten kun siinä kuvattiin se käytävä pätkä, se, kun mä kävelen siellä haahuille näin ja sitten bändiä kuvattiin, niin siinä meni noin 7 tuntia oli väliä, niin kerkesin siinä sitten, kerättiin bändin kanssa pienet ottaankin välissä. Sulla on tavallaan oma kaista, mitä te käytätte, sulla on tästä näin tohon noin. Sulla on tosta, että jokaisella on oma kaista, sulla on keskikaista, mutta se on se näin. Ja samoin sulla on tästä oma systeemi tohon noin. Takaisin noihin videoihin, niin onko teillä mitään suosikkivideoita mielessä? Kyllä ainakin Skid Rown Agein live-video, kun näki silloin, olisiko ollut pienempänä, joskus 13-vuotiaana. Siinä on se, tiedätkö, video, tämä tarinavideo pojasta. Sehän oli traaginen ja hieno video. Sitten totta kai kaikki Guns N' Rosesin videot, mitä niiltä on tullut niin hienoja, vaikka niistä sinänsä tajua mitään, mutta niissä on niin hienoja kuvia ja kohtauksia, kauniita juttuja. Kuvaajat ja ohjaajat sun muut, mitkä tässä on ympärillä häirinyt, niin on ollut kyllä tosi proja, täytyy sanoa. Että ammattimeininki. Ja sitten katseltiin, kun tätä Katariina-neitiä tässä kuvailtiin tuolla
alemmassa kerroksessa. Hän raukka on sitten ihan jäässä. Joutunut olemaan tuolla pelkkä mekko päällä. Yöpaita. Niin, yöpaita. Se on ollut... Kuolon käärinliina. Niin, kun savua tuli suusta sellaisia hienosti siinä videolla, niin sitten tehtiin sitä kohtausta. Joo. Siinä on ilmeisesti sitten mennyt kauan tästä kuvasta. Pari tuntia. Joo. Ainakin. Että kuinka me vedettiin se ihan täysiä ja siltäkään se ei niin näytä niin rajulta, miltä se tuntui. Vedettiin itsemme ihan loppuun joku 10 kertaa se biisi peräkkäin, joka kerta ihan täysiä. Se Manninen pisti meidät siinä mielessä aika koville ja sanoi, että rokakkaa nyt saatana, jos kerran luulette rokkitähtiä olevanne, niin me pistettiin menee.